Patria ja Pustolaatoille sektoreille 9 tehtaan työntekijää ja sankarivainajaa kunnioittain. Kunnia vartiossa ovat Keravan reservin upseerit ja Keravan reserviläiset. Kunnioitetut sotiemme veteraanit, omaiset, hyvät naiset ja herrat. 79 vuotta sitten Suomi koki yllätyksen. Suomalaiset eivät olleet varautuneet siihen, että maamme rajojen yli naapurista tunkeudutaan. Suomalainen poliittinen johto uskoi siihen, että niin tyhmää asiaa kuin sotaa ei kukaan järkevä ihminen aloita. Ulkoministeri Erkko oli varmasti tässä kaikista jyrkin. Mannerheim olisi valmis neuvottelemaan Suomenlahden ulkoisimmista saarista niiden luovuttamisesta, varmaankin voittaakseen aikaa, mutta hänellä oli varmaan myös mielessä se pahin skenaario, näin kai nykykielellä voisi sanoa, että maahamme hyökättäisiin. 79 vuotta sitten aamulla rajavartiosto ilmoitti silloiselle sisäministeri Urho Kaleva Kekkoselle, että vihollinen on ylittänyt rajan. Tohtori Kekkonen soitti pääministeri Kajanderille. Kajanderi kysyi, tarkoittaako ministeri sitä, että valtioneuvosto kokoontuisi peräti ennen virka-aikaa. Tämä on kuvaava esimerkki, kuinka huonosti poliittinen johto oli perillä siitä, että Saksan ulkoministeri von Ribbentrop ja Venäjän ulkoministeri, Neuvostoliiton ulkoministeri siis, olivat sopineet etupiirijaosta. Ja tämän mukaan Suomi ja Baltian maat kuuluivat Venäjän Neuvostoliiton etupiiriin. Tässä asiassa on ehkä otettava myös se onnenkantamoinen, että suomalaiset emigrantit, jotka olivat paenneet Neuvostoliittoon, olivat antaneet Neuvostoliiton poliittiselle johdolle sellaista informaatiota Suomen kansa haluaa ottaa Neuvostoliiton näkemykset ja maan haltuunoton myönteisesti vastaan. Kyse on vain läpihuutojutusta, jonka johdosta Neuvostoliiton sotilasjohto oli antanut tehtävän pelkästään Leningradin sotilaspiirin tehtäväksi. Ja suomalaiset kuitenkin venäläisten yllätykseksi puolustautuivat menestyksellisesti. Ja myös toinen asia vaikutti ehkä sen myötätunnon määrään, jolla oli sitten rauhan saavuttamisessa oma merkityksensä. Siihen aikaan, juuri silloin talvisodan syntymisen ja 105 päivän aikana muualla maailmassa ei käyty sotaa, jolloin Suomi, pieni kansakunta, isoa kansakuntaa vastaan, sai kansainvälisen myönteisen huomion osakseen. Ja kun Neuvostoliitto oli valinnut Terijoen hallituksen ja sitä kautta ajatellut, että maa saadaan haltuun otettua, yleinen mielipide maailmassa oli voimakkaasti suomalaisten puolella. Ja kun tuo sota ei nyt mennyt aivan niin kuin Neuvostoliiton ylin sotajohto toivoi, niin itse asiassa sitten saatiin aikaan erilaisten vaiheiden jälkeen rauha synnytetty. Se oli kallis. Suomi menetti suuren osan Karjalan kannasta. Ja evakot ynnä muut joutuivat sitten kärsimään varmasti henkilökohtaisesti vielä enemmän kuin täällä rintamailla oleva väestö. Täällä Saviolla tehdas oli varautunut kuitenkin ehkä vähän paremmin kuin keskimäärin. Oli tilattu tuolta Buforsin tehtaalta ilmatorjunta tykkejä, joita 2 kappaletta sijoitettiin tämän rakennuksen ylimpään osaan tuonne katon päälle.
Tämä tehdas oli sodan aikana myös varusteteollisuutta tukeva. Täällä tehtiin kumituotteita, myös Saksan armeijalle myöhemmin. Mutta ennen kaikkea tämä sijaitsi sillä lailla radan varressa, että tämä oli hävittäjälenteille ja pommittajille aika helppo kohde. Sen seurauksena muuten tuosta Savion ja Keravan väliltä poistettiin koivukäytävä, jotta tämä kohdistaminen ei olisi niin helppoa. Kyllä se sinne myöhemmin istutettiin, mutta ei sitä samalla lailla tehty, vaikka siinä yritin kertoa, että se pannaan järjestykseen ja tasaisin väliä. Ja puutarhaneuvos pani sitten niitä vähän oman taiteellisella näkemyksensä mukaan. Keravalla oli muitakin ilmatorjunta-asemia. Minun isäni palveli tuolla Lammaskalliolla, joka sijaitsee Motonetin takamaastossa. Siellä oli asemat. Ja kun isältäni aikanaan kysyin, että miten paljon teillä oli tehtävä, sanoin, että kyllä siellä olisi voinut enemmänkin olla, että välillä tuli aika pitkäksi. Ja vahingossa he ampuivat omaakin konetta, mutta heidän taitonsa onneksi eivät riittäneet osumiseen. Saksan tilalta kuitenkin soitettiin, että voisitte vähän vähennellä niitä ammuksia, että pellolle tulee rautaa liikaa. Ja näin varmaan sitten myös tehtiin. Tässä edessä istuu Rockel, joka silloin, kun Keravalle kohdistui venäläisten pommittajahävittäjien varsinainen hyökkäys, oli sitten siinä aseman VR-rakennuksen katolla pikakeveri kädessä vahtimassa, että miten tässä käy. Ottaen huomioon pommituksen laajuuden, Kerava selvisi suhteellisen vähällä siitä tilanteesta. Vielä mainitakseni tästä ilmatorjunnasta, niin kysyin sitten isältäni, että oliko teillä vara-asemia? Koska minulla oli semmoinen mielikuva ihan lapsuuden ajalta, että siellä Sielurajan kalliolla tästä tuohon suuntaan 1,5 kilometriä siellä Keravan ja Vantaan, silloin se Helsingin pitäjä ja Tuusulan pitäjän rajoilla entisellä Hyppyrinmäen päällä oli tehdyt asemat. Mutta isäni sanoi, että koskaan sinne ei kuitenkaan tykkejä viety. Myöhemmin on sitten eri yhteyksissä tullut paljon niitä kontakteja, jotka olivat siinä samassa varusmiesten joukossa, jotka yrittivät sitten parhaansa tehdä, jos vihollinen olisi hyökännyt ilmasta käsin. Ja täälläkin näkyy sitten Ilmari Heinosen, sanoisiko isä, oli yksi niistä, saattoi olla monia muitakin. Nämä samat henkilöt kyllä sitten joutuivat myös näissä desantteja jahtaamaan enemmän tai huonommalla menestyksellä, paremminkin kai niin kaikki saatiin enemmän tai myöhemmin kiinni. Ja luin sitten tällaista kirjasta, joka koski näitä desanttien pudotusta Suomeen, niin tuonne Jormolan tilalle, joka siihen aikaan kuului Tuusulaan, nykyistä Koivikkoa, sinne oli pudotettu. Ja täällä muun muassa Maija Länsimäen isä oli siellä sitten jahtaamassa desantteja. Ja niin oli minun isänikin, ja silloin kun hän vielä eli, niin kysyin, että miten teidän kävi, niin sanoin, että ei se hänen kohdaltaan tullut, eikä tullut näkyviin ehkä kenenkään muunkaan kohdalla, mutta kyllä se myöhemmin saatiin kiinni. Ajat olivat 79 vuotta sitten, varmaan aika ankeet. Suomi ei ollut varautunut siihen, että joudumme käsittelemään kaikenlaisia asioita, ennen kaikkea sotaa. Emme ole varautuneet siitä, mutta se oli kuitenkin meidän suuri helpotus, että kansalla oli yhtä mieltä, vastoin ulkopuolista arvioita, yhtä mieltä sitä, että maata puolustetaan. Kun eilen katsoin maanpuolustussuunnittelukunnan tuloksia, että nuorimmat väki- tai ikäluokat eivät ole yhtä maanpuolustushenkisiä, niin hieman huolestuin. Kyllä tämän maan puolustaminen on sen arvoista ja toivoisin kuitenkin, että tässä saataisiin myös armeijan piiristä sellainen varusmiesluokka, joka tarkoittaisi niitä ihmisiä, niitä nuoria ihmisiä, jotka haluavat suorittaa lyhyellä varusmiespalvelun, mutta eivät kelpaa nykyisen systeemin mukaan koulutettavaksi, niin hekin koulutettaisiin sellaisiin tehtäviin, joita sodan aikana tarvitaan. Se varmasti parantaisi omaa maanpuolustushenkeämme. Ja ilokseni puolustusvoiman komentaja, kun esitin tämän näkemyksen hänelle, hän kutsui kuultavaksi tästä asiasta. Näillä sanoilla, arvoisat sotiemme veteraanit, hyvät naiset ja herrat, toivotan teille muistorikasta päivää ja kunnioittakaamme isiemme ja äitiemme työtä. Kiitoksia.
olkaa hyvä herrat ja paljastakaa tämä kaunis muistolaatta. Arvoisat veteraanit, hyvät naiset ja herrat, luen tämän tekstin, epistolan. Kummitehtaan ja Keravan ilmatorjunnan veteraanien tekoja kunnioittain. Suomen kummitehdas Oy ja Keravan kauppala hankkivat 2 40-millistä Bofors-tykkiä ja 7,62-millisen ilmatorjuntakonekiverin talvisodan sytyttyä 30.11.1939. Jatkosodassa kumitehtaan työntekijöistä muodostettu ilmatorjuntajaos osallistui Savion kumitehtaan ja Keravan suojaamiseen Lammaskallion ja Sielunrajankallion taisteluasemista. Keravan kaupunki ja alueen maanpuolustusjärjestöt. Näin siinä lukee. Tämä perustuu tutkimukseen, joka tästä on tehty, ja se on sitten tarkemmin tutkinnan kohteena Keravan museolla ja ilmatorjuntamuseolla, mistä tämä laatta lähtee. Kun tämä lentäjä-SN laatta tuolla viime syksynä palisettiin, niin siinä tuli tämä ajatus, että kyllä ilmatorjuntakin laatan ansaitsee. Ja niin kaupungin valtuuston puheenjohtaja Eero Lehti sanoi, että niin ansaitseekin. Ja siitä tämä alkoi, tämä laatan kehittäminen. Kun mainittiin näitä veteraaneita, jotka siellä ilmatorjunnassa olleet, niin haluan mainita vielä yhden veteraanin, joka istuu tuossa Franin vieressä. Hän on Erik Slobum. Ja hän oli tässä kumitehtaalla taistelun lähettinä 13-vuotiaana vuonna 1942 tammikuusta alkaen. Hän oli tämän ilmatorjunta- ja ilmasuojelukomppanian taistelun lähettinä. Ja tuolla tornin päällä on ollut ilmavalvonta-asema ja siellä on ollut juuri tuollainen ilmatorjuntakonekiveri, mikä tuossa hävittäjä Fordin lavalla on. Ja tuollaiset tykit, 40-milliset tykit, 2 kappaletta, ovat olleet siis täällä kumitehtaan suojana. Ja varsinainen taistolasema tuolla Lammaskalliolla Motonetin takana olevalla mäellä. Ja toiset sitten siellä Sielunrajan kalliolla, niin kuin esille tuli. Nämä laatat ovat suunnitelleet Keravan suunnitteluinsinööri Ulla Eriksson, joka tuolla on. Ja ne ovat terästä, joka ruostuu kauniiksi punaruskeaksi laattaan. Tässä laatassa on kuvana, kun tuolla oli merisukuvat, 2 merisukutaistelijaa, niin tässä on 2 ilmatorjunnan logoa. Eli ilmatorjunnan siivitetty ammus on ilmatorjunnan logo, ja nämä ovat suunnitellut taas tänne kuvan päälle Sari Renne. Ja sama formaatti kuin tuossa. Ja nämä molemmat taulut yhdessä muodostavat ikään kuin Pro Patria-taululle kunniavartio ilmapuolustuksen osana. Tämä toinen ilmatorjunnan logo on vähän pienempi ja se kuvaa nämä samalla ilmatorjuntatykin taktista merkkiä. Eli ikään kuin tämä jaos on tuolla asemissa, esimerkiksi voidaan kuvitella 20 metrin välein siellä Lammaskalliolla. Minä kiitän Keravan kaupunkia, että ilmatorjunnan veteraanit tuli muistettua. Kiitos.